nostotarjouksia tänä päivänä 76 eri autosta 1155 tarjousta. Ja lähdetään saman tien ykkönen paikalle, tarjouksia 41 kappaletta. Tarjouksen, täällä on oma suoja, Joonas Pohjantähti. Kakkonen paikalle, tarjouksia 6. Tarjouksen tekijä Harri Laapotti P-merkintä. Kolmannen paikalle, tarjouksia 10. Oma suoja Viljo Salmela. Vitonen paikalle, tarjouksia 16. En mä tiedä. Kyllä se varmaan tulee, kun selvii tosta järkytyksestä. Mikä se on? Oma suoja Petri Vehviläinen. 7 paikalle, tarjouksia 9. Niin mä sanoin tuota penkkiä, kun tää kuunnella. Oma suoja Santtu Huttunen. 8 5 suojat, 9 6 suojat, 10 paikalle, tarjouksia 10 kappaletta. Tarjouksen tekijä Eetu Kylväinen. 12 paikalle, tarjouksia 6. Tarjouksen tekijä Jesse Haukka. 14 4 suojat, 15 paikalle, tarjouksia 9 kappaletta. Tarjouksen tekijä Eeva Tiainen. 17 paikalle, tarjouksia 36 kappaletta. Tarjouksen tekijä Elly Korpikoski. 18 paikalle, tarjouksia 32 kappaletta. Oma suoja Vanessa Mäkelä. 20 paikalle, tarjouksia 24 kappaletta. Tarjouksen tekijä Henrik Henni. 21 paikalle, tarjouksia 26 kappaletta. Tarjouksen tekijä Joonas Pohjantähti. 22 3 suojat, 23 paikalle, tarjouksia 13. Oma suoja Pasi Purkki. 25 3 suojat, 27 paikalle, tarjouksia 19. Takaisin tuli 2, joten näkee katsoa. Otetaan uudestaan. Noin, ja täällä on oma suoja Atte Kirvesmaa. 28 paikalle, tarjouksia 12. Oma suoja Jorma Keurainen. 29 paikalle, tarjouksia 27 kappaletta.
Tarjouksen tekijä Roope Engelsen ja C-merkintä. 30 paikalle tarjouksia 67 kappaletta. Tarjouksen tekijä nyt kaipaa vähän apua. Kaile Ridal ja P-merkintä. 31, 8 ja suojat, 32 paikalle tarjouksia 16. Oma suoja Eeva Pajari. 34, 5 ja suojamerkintä 35. Paikalle tarjouksia 1 kappale. Tarjouksen tekijä Atro Kärki. 36, 1 ja oma suoja 37. Paikalle tarjouksia 22 kappale. Tarjouksen tekijä Olli Kikai. 42 ja suojat, 41, 5 ja suojat, 42 paikalle tarjouksia 12. Tarjouksen tekijä Jere Antti Aho. 44, 4 ja suojat, 47 paikalle tarjouksia 13. Oma suoja Outi Vääpä. 48 paikalle tarjouksia 9. Oma suoja Niko Mannila. 49 paikalle tarjouksia 22 kappale. Tarjouksen tekijä Jani Räsänen. 50 paikalle tarjouksia 57 kappaletta. Tarjouksen tekijä Nuutti Kolemainen. 51 paikalle tarjouksia 7 kappaletta. Oma suoja Jenna Hirvonen. 52 paikalle tarjouksia 15. Tarjouksen tekijä Mika Liimatainen C-merkintä. 53 paikalle tarjouksia 8. Ja tarjouksen tekijä Tuomo Kosonen Merkka merkintä. 56 paikalle tarjouksia 46 kappaletta. Tarjouksen tekijä Raimo Mykkänen. 57 paikalle tarjouksia 11 kappaletta. Tarjouksen tekijä Ville Härkönen A-merkintä. 58 paikalle tarjouksia 22 kappaletta. Oma suoja Joona Markus Sallinen. Mykkänen Raimo Ostaja, silloin kaivataan tässä paikallaan. Eli auto 56 luokse. 57 auto. Tässä on meillä. Ja 59 on vuorossa paikalle tarjouksia 80 kappaletta. Tarjouksen tekijä Ville Kauppinen C-merkintä. Ja lähtöuksena 2. Kyllä odotellaan vähän aikaa.
Vieläkö sieltä puuttuu teiltä joku ostaja vai? Se on tuolla. Ai joo, hyvä. Nekin. Se on niin terve. No niin, voidaan jatkaa. 62, kaksia suojat. 63, kaksia suojamerkintä. 64, 3 suojamerkintä. 65 paikalle tarjouksia 13 kappaletta. Tarjouksen tekijä Linda Mansikka-Näki. 66 paikalle tarjouksia 4. Tarjouksen tekijä Hannu Karhunen. 68 paikalle tarjouksia 12. Tarjouksen tekijä Noora Ääri. 69 3 suojat, 75 suojamerkintä, 71 8 suojamerkintä, 72 paikalle tarjouksia 20. Oma suoja Tarmo Pärkinen. 731 suojat, 76 paikalle tarjouksia 7 kappaletta. Oma suoja Nina Rinkinen. 77 paikalle tarjouksia 15. Tarjouksen tekijä Oma suoja Karolina Heikki. 79 1 oma suoja 82 ja suojamerkintä. 84 13 ja suoja. 86 paikalle tarjouksia 45 kappaletta. Tarjouksen tekijä Silja Matilainen. 88 paikalle tarjouksia 127 kappaletta. Tarjouksen tekijä Keijo Kärkkäinen. 89 paikalle tarjouksia 31. Tarjouksen tekijä Timo Pohja. 91 paikalle tarjouksia 3. Oma suoja Joonas Pohjantähti. 92 paikalle tarjouksia 11. Oma suoja Antti Aho. 930 suojat, 944 suojamerkintä, 965 suojat, 97 paikalle tarjouksia 7. Oma suoja Jami Räikkönen. 98 paikalle tarjouksia 6. Tarjouksen tekijä Taija Mustonen. 99 paikalle tarjouksia 7. Tarjouksen tekijä Tommi Nurmi. 102 1 ja oma suoja, 104 paikalle tarjouksia 17. Tarjoukselta oma suoja Aatu Matikainen. 108 1 ja suojat, 192 ja suojat, 111 paikalle tarjouksia 15. Oma suoja Jesse Väisänen ja 121 2 ja suoja merkintä olivat siinä ajakaavan rovasti kotiin.
Mä jätän nämä tähän. Me lähdemme menemään.